erikoisen mukavaa perjantai-aamua kanssakuulijat. Mulla on tässä tämmönen perjantai-aamun pieni pähkinä teille purtavaksi. Oli Risto, Matti ja Ratia. 3 kaveria lähti ravintolaan syömään ja lasku oli sitten, kun ne oli syönyt ruokansa, niin lasku oli tasan 30 euroa. Eli 10, 10 ja 10, joka jätkä maksoi 10 euroa. Niin siitä tuli se 30, mitä se laskukin teki, eikö vain? No ei mitään. Tarjoilija otti sen 30 ja lähti kassalle ja huomasi kassalla, että hän on laskuttanut itse asiassa liikaa. Laskun kokonaissumma onkin vain 25 euroa, ei 30. Eli 5 euroa takaisin, niin silloin menee laskukin oikein. No, kaveri oli vähän yksinkertainen, niin hän ei kyennyt jakamaan sitä 5 3 eri osaan tänne, niin hän päätti tehdä näin, että hän laittoi 1 euron Ristolle, antoi 1 euron Matille ja antoi 1 euron Ratialle. Ja se 2 euroa, mitä sitten jää yli, niin hän ajatteli, että perhana minä laitan sen omaan taskuun. Eli 2 euroa täällä ja se on taskussa. Näin. No, Riston lasku oli tänään sitten 9 euroa tietenkin. Mattikin maksoi 9 euroa ja Ratiakin maksoi 9 euroa, eikö? Pojat sai euron takaisin, niin ysit mieheen. No, 3 kertaa 9 on 27 euroa, eikö vain? Ja se 2 euroa, minkä se tarjoilija laittoi omaan taskuun, se kun lisätään tuohon 27, niin tästä tulee 29 euroa. Mihin helvettiin se euro jo hävisi tuossa matkalla? Näin ne eurot vaan häviää.